Joo, morjesta taas. Tuossa viime videolla tuosta videotuotantotahdista taikka siitä, niin jäi sanomattiin vähän semmoinen asia. Taas nyt tähän alkuun, että kun tässä nyt näyttää vähän siltä, ettei ihan nyt lähiviikkoina niin hirveän aktiivisesti tulee näitä videoita, niin koitetaan pitää nyt kuitenkin silleen, että tulisi niinku jotain videota edes viikoittain tai no, vaikka 4-5 päivän välillä. Eli videot saattaa olla kuvattuna useita päiviä aikaisemmin. Että saa pidetty semmoisen jonkinnäköisen tasaisen tahdin siellä, ettei tule semmoista, mitä siinä oli, että 2 viikkoon tullut mitään. Niin sen takia videot saattaa tulla montakin päivää jälkijunnassa. Mut joo, tossa toi tynkä DPA. Se oli tuossa pyykissä. Pariin otteeseen silleen, että pistin pesuriin reilun 70 lämpöä ja 3 varttia pyykkiä jätin yöseeksi. Seuraavan päivän taas koneen lämpimäksi ja taas 3 varttia. Niin se tuli yllättävänkin puhtaaksi. Kurkataan sitä nyt tästä tynkä-DPA:sta tuossa sitten. Tästä näin. Maalita sillä, ne lähti jo, kun se oli muutaman tunnin ensin lionnut tuolla noin pelkästään kuumas vedessä, niin rupeaa se maali kuproilemaan. Näistä tuli kyllä tähän esteppääkin niin yllättävän puhtaaksi. Tuollahan oli noit männät, säteittäismännät. Ne oli siellä sen verran junttura, että ne sai siellä puikon kanssa tunkea ulos. Tää akseliikin, tää pyörii kepiästi. Tähän oli semmonen, että tätä sai niinku oikein ottaa kiinni ja kierauttaa, että se pyöri. Ja sen sai tuolta pois, mun piti laittaa tuosta rungosta se viilapenkkiin kiinni. Ja sit ihan oikein ottaa tää niinku kunnolla kiinni. Vähän niinku kaksin käsiin ja pyöriteli ja vetää samalla ulospäin, että sai sen lopulta ulos. Mutta nyt pyörii. Männät liikkuu kepiästi. Ennakosäätö. Kikkari, tää oli kans semmonen toi. Männän sai siellä niinku ihan puikon kanssa tunkee ulos. Sen verran tahmia statiinas oli. Tää polttoaineen annostelukara. Mikä menee tohon reikään. Tämähän oli silleen, että tää kansi, kun se on tää kannes näin. Niin tässä on ihan niinku meisseleiden kanssa kammeta ylös, että sain sen ulos sieltä. Nyt vähän liikkuupi. Joo. Tässä pumpussahan ei oo sit tota niin olihan täältä sit tää esipainesysteemi jutska. Mises se nyt on? Tuolla noin. Täällä se mäntä tuolla sisällä. Toi noin. No sehän oli kans semmonen, että se piti sieltä niinku painaa ulos. Oli ihan jumissa. Nyt se liikkuu siellä plop plop plop. Hyvin. Tässä pumpussahan ei oo sit tota noin. Täällä akselilla. Tääkin tulee yllättävän puhtaaksi. Täällähän ei oo stepaa ollenkaan. Eikä laakerointia. Täällä on tämmötteet. Kumiset. Tiivisteet.
Näet, kun venytetään tuonne akselin päälle, tämä reikä on sen verran pienempi, että se siinä niin kuin venahtaa, niin sitten se taipuu tuohon tolleen kuppimalliseksi. Toinen on ulospäin, toinen sisäänpäin. Tämä sitten tietysti tekee tuohon, kun sen penkkiin laittaa, niin oman ongelmansa, kun tässä ei ole mitään, täällä on vaan tämä puoliakselin pää. Kun se on tänne tämmöinen näin. Tämä tuottaa sitten omat ongelmasysteemiset tuohon penkissä ajoon. Joo, nämä tuli melko korkku, nämä meni molemmat näitä. Toi meni katki ja toi toinen meni vähän enemmän rikki, kun sitä irrotti tuosta noin akselilta. Melko kuivaa korppua. Melko kuivaa korppua. Sitten täältä esipainepumpun pesää. Sitten saan näitä tuossa näkymään. Näkymään miten, että tää on aivan naarmuilla. Aivan naarmuilla. He menee vaihtoon. Pistetään tämmönen. Kiiltävämpi, syvempi pesä sinne paikalle. Ja samaten sitten, no, siivet vaihtoon. Ne on aika väliä, tietysti kun kulunut pesä, uralle kulunut pesä tuo noin, niin siiven kärjet on kans kuluneet. Kyllä siellä jotain on tuolla pyörinyt mukana, kun on tolleen armuuntunut toi. Toi pesä tuolta. Tai kuitenkin aika kovaa tavaraa. Joo. Semmoinenkin hauskuus, että tähän pumppunumerolla tarjoaa tiettyyn tiivissarjaan. Semmoistahan ei ole saatavilla enää. Sitten pitää käyttää toista tiivissarjaa, mikä on sovellettavissa. Mutta siinäkään nyt ei sitten kaikki tiivistet ole ihan täsmääviä. Ja tämä ennakko, nyt näytinkö mä tämän juo tämän näytimään sen. Niin, esimerkiksi tämä tiivisarja on tämmöinen. Tämä. Palluun tiiviste, mutta eihän tämä tuohon sovikko. Tuolla on tuommoinen kannas. No, tuossa kun noita on ollut, niin löytyisi tuolta jemmasta tämmönen. Tämmönen tähän näin. Tuolla se saa kuntoon. Mut joo, tää nyt ole enää muuta kuin koota yhteen kokkoon tää pumppeli. Tääkin oli aika rusehtava ja tatinaset. En tiedä mitä perhanan tavaraa siellä on ollut. Mut. Yllättävän puhtaa kuitenkin lähti, kun se oli se reilu 70 asteessa.
ensin kun pistin tosiaan muutama tunnin annoin liota ja sitten 3 varttia pyykkiä ja seuraavan päivän sama homma uusiksi. Yllättävän puhtaaksi nämä lähti kuitenkin. Kuitenkin sitten. Joo, mitä mä rupean tuossa kokoottaa pumppeliin. Päästään taas asioissa eteenpäin. Jatketaan. Joo, moro.